Voi, mikä keli. Sehän tulee vettä kuin Esterin perseestä. Se on just tätä perinteistä suomalaista kesää sitten. Ei sille mikään mahda, mutta onneksi, vaikka pihalla sataa, niin onneksi sitten on hyviä elokuvia, joita voi hyllystä vaikka valikoida sitten katsottavaksi, kuten esimerkiksi vaikkapa Blade Runner löytyy, taikka vaikka Pekka ja Pätkä jääkäreinä löytyy, taikka vaikka Roodiili ja tällään. Kyllä tää on paljon hyvää kamaa, mistä valita kyllä sitten. Mitä? Ei! Mä en muistanut, että tää on paskasaavikesä. Nyt katsotaan, mitä tällä kertaa haaviin tarttui. Hyvittu. Kiitoksia kanavan katsojalle. En nyt muista mikä YouTubessa nimi on, mutta Esalle sieltä. Hän lähetti tämmöisen elokuvan kuin The Love Guru sitten ja pisti siihen että viestinä, että niinku, tää saattaisi olla hyvää matskua tähän kakkakomediakesään ja kieltämättä hän oli ihan oikeassa kyllä. Tämä elokuva valmistui vuonna 2008 ja tässä näyttelee pääosaa Mike Myers, joka tietysti tunnetaan parhaiten Austin Powersina, taikka sitten Wayne's World-elokuvista. Ja semmonen äijä kuin joku Marco Schnabel on ohjannut tämän. Tämä on aivan tuntematon mies mulle. Mutta tarina kertoo niin, että Mike Myers halusi pitkään tehdä jääkiekkoelokuvan sitten Stanley Cupiin liittyen ja ei välttämättä niin kuin päässyt tekemään sitä, mitä hän halusi, mutta tämä vähän sivuaa sitä aihetta, tämä The Love Guru. Ja sitten tämä itse hahmo, tämä Love Guru sitten, tämä mikä Pitka, guru nimeltä Pitka, jota tämä Mike Myers sitten esittää, niin perustuu hänen luomaansa hahmoon, jota hän sitten pyöritteli jo silloin Austin Powersin aikana, että tämmöinen hahmo olisi hauska saada tähän elokuvaan sitten. Ja oli jossain stand-up-kiertueella vetänyt tätä Guru Pitka-esitystä ja tällainen, mutta nyt sitten tästä tehtiin kyllä sitten ihan oma elokuvansa ja sitten tästä oikein pystyy haistaan pessi paskan niin saatanasti, mutta myös sen, että tässä on vähän niin kuin ehkä kalasteltu semmoista, että tämmöistä uutta franchisea vähän niin kuin Austin Powers, mutta jo. Mistä tämä elokuva kertoo? Se kertoo siitä, että tässä on tämmöinen Guru Pitka, jota tosiaan Mike Myers esittää, ja se asuu Intiassa. Se on kuitenkin länsimainen jätkä, mutta muuttanut sinne Intiaan. Ja se on sitten semmoinen joku gurujen taistelu on sitten se jonkun toisen äijän kanssa siellä sitten, ja tämä on aina niin kuin tämä Pitka on sitten vähän niin kuin ittuuntunut siitä, että se on aina vähän niin kuin number two sen toisen äijän rinnalla sitten. Ja sitten siitä tarjoutuu tilaisuus, että kun tämmöinen jääkiekkoilija sitten, Stanley Cup jääkiekkoilija, joku näitä mä en, älkää nyt kysykää multa mitään jääkiekkojuttuja, niin sillä menee tosi huonosti, se on niinku se joukkueen tähtipelaaja, mutta sillä on mennyt tosi huonosti nyt viime pelit, kun se on tullut joku tämmöinen riita sitten tyttöystävänsä kanssa ja semmoinen toinen kilpailevan jääkiekkojoukkueen tämä iso kyrpäinen äijä, jota esittää Justin Timberlake, niin on vienyt tämän daamin sitten semmoisen mustan mimmin sitten messiin se sitten ja siitä se sitten on pettynyt tosi paljon elämäänsä. Niin sitten tämä itse Jessica Biel, Sika Alba. Sika Alba, palkka, hän ei ole Sika, hän on erittäin ihastuttava naishenkilö. Sika Alba palkkaa sitten tämän Pitkän, että tuutpas tänne kuule USAhan ja korjaa tämän meidän hotshot-pelaajan välit siihen tyttöystäväänsä ja hommaa se takaisin sille sen tyttöystävään. Ja sitten kun se pelit kulkee, niin pääset sitten Oprahiin sitten, että sitten susta tulee varmasti guru numero 1. Joo, tässä on about pähkinänkuoressa tämä elokuvan juoni. Siis vittu, tää oli niin vitun paska. Siis ei, mä en niinku oikein. Siis mä en edes pysty kuvailemaan, kuinka paska tää oli. Yleensä mulla on muistiinpanoja tässä esillä, mutta tästä ei mulla ole mitään muistiinpanoja esille, koska tässä ei ollut mitään muistettavaa. Tässä yksinkertaisesti ei ollut mitään, mikä jäisi mieleen.
Siis tää on niinku jatkuvasti niinku, pelkää sitä niinku semisti ärsyttävää alamäkeä. Tässä on hirveästi kaikkia viittauksia niinku intialaiseen kulttuuriin. Semmoista, mikä se soitin on, se se ääni, cembalo vai mikä helvetin soitin se on, niin semmoista musiikkia ja varmasti joku voisi niinku loukkaantua tästä nykyään, että tämä on tämmöistä kulttuurin omimista. Mitä vittua sitten? Ihan vitun sama. Mä oon loukkaantunut siitä, koska vitun paskataan. Tää on jatkuvaa semmoista alamäkeä, masentavaa, ärsyttävää alamäkeä. Tässä ei ole yhtäkään hauskaa juttua. Mä en etäisestikään hymähtänytkään tässä elokuvaa katsellessa. Ehkä mä oon jotenkin tosikko tai jotenkin huono päivä. Ei edes voinut olla, koska niin kun mä tahalteen valitsin niin krapulapäivän siihen, että mä katsoin sitä, että kai tää silloin edes menisi jotenkin, mutta ei todellakaan mene. Tää heti alusta asti tää alkaa silittää mua vastakarvaan ärsyttävyydellä. Ja siis, okei. Tää Mike Myersin hahmo, niin siis vittu se on ärsyttävä runkkari. Siis niin kun, mä en niinku tajua, että ei tässä ole mitään hauskaa. Niinku. Siis onko se niinku, ilmeisesti sillä on maskerattu semmoinen paksumpi nenä ja sitten semmoinen parta. Ja sitten se puhuu sillä intialaisella aksentilla semisti. Niin onko se niinku, se on ilmeisesti niinku ajateltu, että tämä on automaattisesti hauskaa. Jos mä tekisin tällä, että hello, I'm Ville Videospace. I come from India to Tampere, Finland and I will talk to you about love. Niin ei toi ollut hauskaa, mutta niinku, siis se oli samanlaista huumorin tasoa. Mitä tässä on? My name is Apu. Niin. Just tämmöistä niinku, vittu Simpsoneissa oli jo tää Apu, niin siis samanlaista niinku aksenttihuumoria oli tässä. Joo. Tässä oli myös tää Minimi tosta Austin Powersista, niin se oli siinä oliko se joku valmentaja siinä sitten ja niin, ja Sir Ben Kingsleykin näytteli tässä, ja se näytteli sitä vanhempaa gurua siinä sitten, ja sen ainoa joke on tässä, että sillä on silmät kierrossa, ja sitten yhdessä kohtauksessa se vähän piereskelee siinä, niin siis miten sekin on niinku kehdannut lähteä tähän filmiin? No okei, se oli kyllä siinä, mitä Uwe Bollin filmi Blood Rainissäkin, niin ei sillä varmaan enää mitään väliä. Että se riittää, kun palkkasekki tulee ajoissa, niin se on niin kuin hyvän elokuvan tae kyllä. Ihan täysin turha elokuva. Siis, oliko tämä nyt paskin komedia-elokuva, niin kyllä varmaan. Siis tässä kakkakomediakesästä, niin kyllä varmaan oli. Siis niin kuin, kun tässä ei ollut mitään. Tämä ei ollut hauska. Ei ensinkään. Ei niinku... Ei pienimmässäkään määrin tämä ei ollut hauska. Ja tämä syyttäkin floppasi tosi pahasti, että mä en edes tajua, niin kuin tuossa sanottiin, että $60 miljoonaa oli tämän budjetti, niin millä vitun järjellä tämä budjetti on niin korkea? Ja siis tämä näyttää niin kuin suurimmaksi osaksi, että tämä olisi kuvattu jossain green screenin edessä. Niin kuin, tässä on paljon semmoisia kohtauksia, mutta hetki, onko tämä kuvattu niin kuin green screenillä? Koska niin kuin, miksi olisi? Mutta niin kuin, siltä se näyttää. Siis joku ihan niin kuin peruskohtaus, että joku puhuu niin kuin seinää vasten. Niin. Vittu Mike Myers, joo, sillä oli semmoinen joku siis sen piirtoheiti siinä, niin siis se oli ihan selvästi kuvattu green screen. Niin kuin, ei niin kuin, kai siinä on ollut ennenkin teknologia niin kuin, saada niin kuin, piirtoheitin niin kuin, näkyy sen taustalla. Mutta ei näköjään ole enää. Tehdään green screen. Siihen varmaan ne rahat on mennyt näihin kaikki. Niin ja elefantteja oli tässä tosi paljon. Niin kuin. Vittu. No, niin kuin tosi tämmöinen geneerinen kuva intialaisista vielä. Se tanssikohtaus. Tässä oli tanssikohtaus. Se oli sinänsä tehty ihan hyvin, että se näytti siltä, että se olisi vanhasta elokuvasta, kun siellä oli toi Jessica. Sika Alba ja sitten Mike Myers tanssi siinä niin kuin vähän niin kuin vanhalle filmille kuvattu. Se oli oikeastaan ainoa hyvä kohtaus, mutta sekin oli vittu ärsyttävä. Joo. Okei, tässä lukee 95 minuuttia tässä takakannassa. Ei se ollut onneksi niin pitkä, että se oli 85 minuuttia. Lopputekstit alkoi hyvään aikaa ennen 80 minuuttia, joten ei anneta armoa, ei, mä olin sanomassa 1 tähti, mutta ei, nyt en anna armoa, satanan Mike Myers, haista vittu, puoli tähteä, paskimpia elokuvia varmaan, mitä mä oon tänä vuonna kattonut kyllä, että ei vittuun tomman. Onneksi mulla sentään oli hyväkin elokuva täällä, nimittäin seuraava elokuva on tämmönen filmi kuin Inappropriate Comedy, joka on semmoisen äijän ohjaama kuin Vince Offer. Joo, tää Vince Offer, kun vähän
tarkasti, että mitä se on tehnyt, niin se on tehnyt semmoisen joku sketsisarjan, mikä oli just joku inappropriate videos tai jotain semmoista. Ja tää vähän niin kuin on semmoinen henkinen jatko-osa sitten tämä inappropriate comedy sitten sille. Ja tää oli semmoinen elokuva, mistä mä en ole ikinä kuullutkaan, mutta sit joku, mä en muista kuka, mutta sanoi tuolla mun videon kommenteissa, kun mä tein siitä Movie 43 arvostelun, niin siinä kommenteissa sanottiin, että hei, kannattaa katsoa semmoinen samalta vuodelta 2013 kuin Inappropriate Comedy, että siinä on Adrian Brody ja kaikkea muutakin. Itse asiassa tässä on aika kovia näyttelijöitä. Tässä on Rob Schneider, Michelle Rodriguez, Adrian Brody ja Lindsay Lohan muun muassa näyttelee tässä sitten, joita lähdin sitten ottamaan selvää, että mistähän helvetistä tässä on kysymys, mutta siis okei, tää selkeänti aika paljon, kun mä katoin, että siis tää perustuu sketsisarjaan, koska siis tää on sketsejä, niin kun näillä nyt juuri ei ole mitään juonellista yhteyttä, että se alkaa sillä, että meillä on sketsi, se, mä en muista mikä se leffa, 120 päivää vai mikä se äijä käsi jää sinne luolassa sen johonkin kiven väliin ja sitten se kuvaa niitä videoita, niin se on se, että mä oon täällä, mä kuvaan sitä videoa tällä. Sitten joku äijä kävelee sitä ohi, että morjens, mitäs kuuluu. Ja sitten se äijä menee istuun, sillä on joku semmoinen kotiteatterilaitteisto siellä luolassa tällä. Sitten se katsoo ylöspäin, siellä on joku semmoinen kaivon kanssa. Ja Lindsay Lohan isoine tisseineen tulee sinne keikutteleen persettä siinä. Se on semmoinen Marilyn Monroe-mekko päällä sinne. Sitten alkaa niinku ilmaa lentää tällä. Ja sitten sillä äijällä, mikä kattelee sieltä, sillä on semmoinen tabletti siinä, että se zoomaa sitten niinku tohon Lindsay Lohanin välilihaan siinä sitten ja alkaa katsella sitä näin. Tämä on niinku elokuvan juoni. Sitten sillä äijällä on siinä tabletissa, niin sillä on erilaisia ikoneita siitä, että mitä se painaa, ja sitten tulee aina erilainen sketsi. No niin, eli toisin sanoen vähän niin kuin Movie 43, mutta only not. Joo, eli tässä on koko joukku erilaisia sketsejä, mutta niin kun, oikeastaan mä keskityn näistä vaan muutamaan nyt sitten, että mistä tämä elokuva varmaan muistetaan. Ensimmäinen oli tämä, missä Adrian Brody näyttelee tätä flirtyharryä, eli San Franciscolainen rikospoliisi Dirty Harryn meiningeissä, jolla on tämmöinen samanlainen harmaa takki, mutta sitten pinkit housut sitten. Ja tämä koko sketsin idea on se, että hän on homoseksuaali ja sitten ehdottelee kaikkeen sellainen sähisevään ääneen, että saatat miettiä laukesinko 6 kertaa vai 5 kertaa. Niin, just tämmöisiä, vähän niin kuin Dirty Harry-parodia, mutta mitä jos Dirty Harry olisi homo? Tästä niin kuin ainoa, mikä jäi mieleen mulle parhaiten, se varmaan, mistä tämä elokuva muistetaan parhaiten, on se Go ahead, make me gay. Okei, tämä odotin eniten näkeväni tämän. Tässä on monta näitä flirtyharry erilaisia juttuja, niin kuin eri sketsejä eri puolilla elokuvaa. Ja nämä on tehty kaikki vähän niin kuin sellainen, ainakin osa on tehty sellainen niin kuin trailerin omaisesti, sen trailerin ääni selittää, että joo, he was the cup, tällä. Niin. Mutta tämä oli kyllä vähän pettymys, että sen lisäksi kun se sanoi, että go ahead, make me gay, niin ei tässä oikein kauheasti mitään hassua ollut kyllä. Mutta toki joo, tällainen niin kuin varmasti nykykontekstissa aika loukkaavaa kyllä huumoria tässä. Kaikki siemennestä ja muu huumoria oli näissä kyllä monessa kohtaa tässä. Sitten oli tämä Michelle Rodriguez ja Rob Schneider on pornoreview tai joku semmonen, että siellä ne menee elokuvateatteriin katsomaan pornoelokuvaa sitten. Ne katselee monta pornoelokuvaa ja sitten niin kuin puhuu niistä arvosteluja tällaisia. Niiden takana on se äijä, mikä vetää käteen koko ajan. Yksi niistä oli semmoinen kuin joku Sushi Mama, tämmöinen japanilaistyylinen sketsi sitten, ja ei se mun mielestä kauhean hauska ollut. Mutta ymmärtääkseni, mitä mä luin, niin Sushi Mama oli se yksi niistä alkuperäisistä sketseistä, mikä sitten päätyi tähän elokuviin, siis siitä sarjasta sitten, mikä tämä Vince Offer teki aikaisemmin kyllä. Joo, no joo. Jotenkin tuntuu siltä, että okei, me yritetään olla tosi edgejä tässä, että niin heitetään vaan niin pillu perse huumoria tällä. Tässä ei ollut alastomuutta edes ollenkaan tässä filmissä. Ja niin tehdään tämmöisiä pornoparodioita, mutta ilman alastomuutta tai mitään niin sellaista nokkeluutta tällä. Ja se ainoa hassu on se, niin se
äijä niiden takana, mikä niinku runkkaa siinä. Mutta niinku siitäkin olisi voinut saada ehkä niinku paljon enemmän irti, jos ei sitten olisi niinku kiinnitetty mitään huomioon, vaan se on niinku tosi nolo äijä, tiedätkö, että on sattunut samaan näytökseen, missä sitten yllättäen joku filmiporukka tuli kuvaankin arvostelu, että se niinku naama näkyy tällä, se yrittää olla tällainen, mutta niinku, no se vähän pilatti. Ja muutenkin näistä tuntuu, että monet näistä vitseistä pyörii vähän liian kauan kyllä, että nämäkin oli vähän epähauskoja kyllä nämä, eikä ihan vähäkään. Mauttomia, mutta epähauskoja kyllä ja vähän liian pitkiä nämä. Sitten oli, tämä The Amazing Racist oli tämä tämmöinen televisiosarja sitten, mistä näytetään monta segmenttiä. Musta tuntuu, että näitä oli ehkä eniten tässä elokuvassa, näitä Amazing Racist-hommia. Että siinä on semmoinen juutalainen äijä sitten, mikä käy niin kuin vittuilemassa niin kuin. Tuntuu, että vähän niin kuin haettu tämmöistä Borat-tyylistä semi-piilokamera-juttuja. Totta kai nämä on kaikki näyteltyjä, mutta ihan hyvin näyteltyjä niin kuin piilokamera-juttuja. Yhdessä oli sillain, että se pidättää jonkun meksikolaisen sitten, että tuus tänne käymään, että pääset töihin, että sitten se on semmoinen häkki niin kuin siellä, kun se menee ovesta sisään, ja sitten se ajaa sen rajavartioille, ja sitten kattokaa, sain kiinni yhden heistä, ja sitten jotain tapahtuu tällä. Sitten yksi oli se, että joo, että sä oot vähän tämmöinen musta mies sitten, niin mitäs ai sä ajat Volvoa, ei kun ajat Volkswagenia, niin saatana mun mielestä saksalaiset oli kyllä tosi hyvää porukkaa, varsinkin siinä toisen maailmansodan aikana. Se oli helvetin kekseliäitä, tiedätkö sä mitään niistä, se äijä on, I don't know, tällä. Ja sitten yksi oli se, missä menee kauppaan sitten niin kuin toisilta juutalaisilta kysymään, että mä haluan haastaa juutalaiset oikeuteen, kun ne tappoi Jeesuksen jotain tämmöistä. Ja ehkä mun suosikki tästä oli ehdottomasti, se oli se viimeinen kohtaus, kun niillä on se laiva siinä rannalla tällä ja sitten ne kaikki, se tulee erivärisiä ihmisiä sitten, että hei, meillä tarjotaan ilmaisia venereissuja Afrikkaan, että tulepas kyyliin, että mennään eväänä banaaneja, niin pääsette nyt ilmatteeksi Afrikkaan. Siellä te olette ihan kingejä, koska kukaan ei osaa lukea siellä. Sinä osaat lukea, niin sä voit hallita koko manteretta sitten, että me viedään teidät ilmatteeksi sinne, niin kun te valitatte sitä, että niin kun teidät on väkisin tuotu orjaksi tänne, niin nyt me korjataan. Se on ihan hyvin näytelty, siis se tuntuu ihan aidosti paikoin niin kuin siltä, että se olisi oikea piilokamera. Siltä ne äijät varsinkin ottaa hirveästi raivoa siinä ja alkaa käymään niiden päälle sillain, näin, että niin kuin, siis tämä on varmaan hauska, jos tämä olisi oikeasti piilokamera, mutta niin kuin mä veikkaan, että tämä ei ole, että tämä on kyllä ihan näytelty kyllä. Joo. Mutta sitten minun suosikkini tästä koko elokuvasarjasta, ja näitäkin oli tosi paljon, onneksi tässä on tämä Black Ass, eli mustien tämmönen Jackass-parodia. Mutta siis tässä on ainoa idea vaan, että nämä temppuilijat on sitten niinku mustia ja kaikki, niinku, ne on se oikein kunnon ghetto gangsta äijä sitten, ja ne tekee kaikki, että se näyttelee kikkeliä ja tämmöisiä. Ja sitten siinä oli yksi semmoinen hauska semmoinen oikein semmoinen milk toast milfi tulee sinne, että hei, mä etin lastenvahtia. Jaa, meillä on muuten lastenvahtia vuokralla tässä, että tuukko tapaan niitä, että voit heti tutustua. Että jaa, no sehän kuulostaa kivalta. Ja sitten se menee siihen huoneeseen, ovi pistetään lukkoon ja siellä on 3 näitä black assia. Se, jaha, jata lapsenvahtia. Okei, vittu, onko sulla rahaa? Hei, white woman, onko sulla rahaa? Että kyllä me hoidetaan lapsia, että mä tarvitsen rahaa, kato huumeissa. Se oli ihan hauska, joo, se Black Ass. Se toinen Black Ass-sketsi oli tuossa, kun valkoinen pariskunta, jossa on uima-altaalla siinä sitten. Sitten sieltä tulee semmoinen valkoinen muija ja sitten, jaa, moi, että mä oon poikaystävän kanssa täällä lomalla. Se tulee kohta tähän ja on tosi kivaa jutustelua siinä ja sitten tulee yksi niistä Black Asseista sinne ja alkaa sitten hirveitä kielisuudelmia vetää sen valkoisen naisen kanssa, että joo, hei, otetaan kimppaa, että me voidaan vaihtaa katon vaimoja, tiedätkö, että mulla on helvetin iso kyrpeä tällä. Tämä oli just tätä samanlaista, vähän samantyylistä huumoria, mitä oikeassakin Jackassia on, mutta ehkä vähän roisimmin ja tietysti näyteltynä, mutta näistä minä tykkäsin kyllä näistä Black Assista. Pitäisi saada oma Black Ass-elokuva kyllä sitten, joku spin-offi sitten niin kuin DVDlle, joo.
Sitten tässä oli muitakin sketsejä, mutta ei niissä oikein kauhean mitään mainittavaa. Oikeastaan tämän siis pointti on siinä se, että tämähän oli kans hirveä floppi, kuten Movie 43, ja eikä ihan syyttäkään sitten. Siis tämä on niinku se niinku suuri ongelma näissä, että näissä ei oikein ole mitään muuta kuin se, että nämä haluaa olla tosi loukkaavia, olla tosi edgyjä kyllä. Kyllä mä tykkään tämän tyylistä huumorista kyllä, ja osa näistä vitseistä oli ihan hauskoja siitä. Mutta mä voisin kuvitella, että niinku, suurimmilla osalla ihmisiä nämä ei ole varmaan kauhean hauskoja vitsejä kyllä, mutta jos oot tämän tyylisen huumorin ystävä, loukkaava huumorin ystävä, niin kyllä tämä varmaan silloin kannattaa katsoa. Kyllä mä niinku monesti huomasin, että siis vaikka oli huonojakin juttuja, niin mä silti huomasin nauravani, että kun siis ne oli niin mauttomia. Tiedätkö, mä en naurannut välttämättä niinku niille vitseille, tai vitsien kanssa, vaan mä nauroin näille vitseille, niinku niiden niinku mauttomuudelle ja siis todellakin niinku poliittisesti epäkorrektisuudelle. Siinä mielessä tää oli onnistunut teos kyllä, mutta kyllä mä luulen, että 3 tähteä saa riittää tälle elokuvalle. Mutta täytyy kyllä sanoa, että kuten Movie 43, niin tääkin sitten tämän Inappropriate Comedy, niin ajattelin kyllä hyllyssä pitää sitten, että tää on kyllä nämä 2 elokuvaa sitten, Movie 43, ja tää on taatusti semmosia leffoja, mitkä saattaa olla materiaali, jos sä haluat hämmästyttää kavereitasi sitten, jotka tulee kylään, että katsotaanko jotain komediaa, että jotain normaalia elokuvaa, niin katsotaan tästä tämmönen, koska ne ei pysty katsoa mitään underground fulsi-elokuvia tai jotain indonesialaisia actioneita, niin pistäpä tämä pyörimään sitten ja katso miten leuat loksahtaa sitten lattiaan asti, tai Movie 43. Jos jotain tästä paskakomediaisesta kesästä voi oppia, niin ne kaksi kannattaa ehkä sitten pistää katselulistalle, jos ei ne ole olleet siellä sitten. Mutta hei, tämä tässä Kakkakomedia kesä 2026. On ollut tosi hauskaa puhua näistä elokuvista teidän kanssa ja niin vielä sitten kaikkea tätä. Mutta niin hetkinen. Onko meillä vielä yksi elokuva?